sitten kun te lähdette kuvaamaan, niin teillä tietysti täytyy olla käsikirjoitus, että te tiedätte mitä te kuvaatte. Ja niitä te olette käsittääkseni tehnytkin tässä eilen ja katsotte varmaan tänään vielä lisää. Mutta toinen juttu, mitä teidän kannattaa tehdä, on kuvasuunnitelma. Nyt kun menette sinne ihan sinne niin kuin viimeiselle aukeamalle, niin siellä näette, minkälainen on se kuvasuunnitelma. Jos meillä esimerkiksi on semmoinen kohtaus, missä tyttö menee parkkipaikalle ja löytää lompakon, niin yksinkertainen kohtaus, mutta se kannattaa suunnitella, miten se kuvataan, mitä kuvia se tarvii. Ja sitten te vaan piirrätte tuollaisen, ihan tikkuukko-meiningillä voi piirtää sen, että mitä teidän kohtauksessa tapahtuu. Onko teillä jotain, onko teillä joku teidän käsikirjoituksesta joku lyhyt kohtaus? Voisiko joku sanoa jonkun esimerkin? Onko teillä niin pitkällä vielä? No niin, se on erittäin hyvä esimerkki siitä. Eli kaksi ihmistä istuu kahvilla. Te, niin kun te rupeatte suunnittelemaan sitä kuvaa ja sitä kohtausta, niin ensimmäisenä teidän pitää esitellä se tila, missä ollaan. Teette laajan kuvan siitä. Täällä löytyy... Täällä on tämmöinen sivu, missä on silmä. Eli esimerkiksi tämmöisessä kohtauksessa, missä kaksi ihmistä istuu, niin yleensä aloitetaan laajalla, tai mikä tahansa kohtaus, laajalla kuvalla me esitellään niille katsojille, että missä me ollaan, koska eihän ne muuten voi tietää. Tapahtuuko se kahvilassa vai koulussa vai... Joo. Eli silloin se tarkoittaa sitä, että teillä on laaja kuva siitä kahvilasta. Katsoja näkee sen, että mikä se on se teidän tila. Ja se näkee siellä, että siellä on ne kaksi ihmistä. Ne on jossain siellä kuvassa. Sen jälkeen me voidaan siirtyä lähempiin kuviin. Me voidaan ottaa semmoinen kuva, missä ne istuu ja ne molemmat on siinä samassa kuvassa. Siinä vaiheessa me ei vielä tiedetä sitä, että kumpi esimerkiksi on päähenkilö. Me nähdään ne molemmat tasa-arvoisena siinä samassa kuvassa. Eli se, mitä te piirtäisitte, olisi niin kuin laaja kuva, kahvila. Seuraava kuva on, että kaksi ihmistä istuu ja te piirtäisitte sen. Sen jälkeen jompikumpi varmaan puhuu tai tekee siinä jotain. No, se toinen vaan juo kahvia. Ne ei puhu yhtään mitään. Joo. No sitten kumman pään sisällä me niin kuin liikutaan? Sen, joka juo kahvia vai sen? Niin, eli silloin meidän täytyy näyttää katsojalle sen katseita ja tunnereaktioita. Eli sitten seuraava kuva voisi olla esimerkiksi lähikuva siitä ihmisestä. Ja sitten on semmoinen asia kuin suojaviiva, jos katsotte taas sinne ihan vikalle sivulle. Niin kameran sijoittelulla te voitte määrittää sen, että ne kaksi ihmistä näyttää oikeasti istuvan toisiaan vastakkain, vaikka te kuvaatte vaan toista kerrallaan. Ja se suojaviiva tarkoittaa sitä, että tässä on niinku semmoinen kuvitteellinen viiva ja kamera ei ikinä tuu tälle puolelle kuvaamaan. Voisiko kaksi ihmistä tulla istuun tähän penkeille? Eli jos tämä on se kahvilasetuppi, se että kun me kuvataan sitten niitä niinku yksittäiskuvia niistä ihmisistä, niin me kuvataan aina tältä puolelta. Eli aina kun Riitta puhuu, niin se katsoo tonne päin. Tai aina kun häntä kuvataan, niin hän katsoo tonne päin. Ja sitten taas toinen ihminen katsoo tänne päin. Sitten kun näitä kuvia, kun te leikkaatte ristiin tätä ja tätä, niin se näyttää, että ne puhuu toisilleen. Mut sitten, mepä Riitta istuun tähän. Jos mä tekisinkin niin, että mä kuvaan, mikä sun nimi oli? Taisa. Taisaa, jos mä kuvaan Taisaa tuolta puolelta ja tuun suojaviivan yli tänne väärälle puolelle kuvaamaan Riittaa. Eli jos me rikotaan se suojaviiva, jos me mennään sen suojaviivan väärälle puolelle, niin se ei enää näytä, että ne puhuis toisilleen. Vaan nyt se näyttää siltä, että ne niin kuin molemmat puhuu samaan suuntaan.
Toisin kuin jos ne katseet on eri suuntaan, niin silloin ne näyttää siltä, että ne puhuu niin kuin toisilleen. Eli miettikää aina, missä se suojaviiva kulkee, ettei vahingossa käy tätä ilmiötä, vaan että te saatte näin kaksi ihmistä, jotka on interaktiossa keskenään. Ja sen takia on tärkeää esimerkiksi just tehdä se kuvakäsikirjoitus, koska siinä te näette, te teette siitä vähän niin kuin sarjakuvan siitä teidän lyhyt elokuvasta. Siinä te heti näette, että mitkä ne katseen suunnat on. Ja sitten kun te menette sinne vaikka esimerkiksi sinne kahvilaan, niin te tiedätte, että mistä suunnasta te esimerkiksi kuvaatte niitä ihmisiä, vaikka te ette tiedä yhtään, että miltä siellä kahvilassa vaikka näyttää. Mutta sitten kun teillä on se kuva käsissä, niin sitten voitte olla silleen, että okei, no tuossa on semmoinen pöytä, että me saadaan ne näin ja me pystytään täältä kuvaamaan ja me saadaan ne niinku just oikein, ne niiden kasvot, että ei tarvitse mennä sinne suojaviivan toiselle puolelle, koska se aina hämmentää katsojaa ja sitten siinä tulee niinku mahdollisesti sellaisia vääriä tulkintoja. Mutta suosittelen, että tehkää se niinku kuvasuunnitelma sitten niiden teidän käsikirjoitusten pohjalta, kun saatte ne käsikirjoitukset valmiiksi. Ja aina kannattaa tehdä niin, että kun te lähdette kuvaamaan sitä käsikirjoitusta tai sitä kohtausta, niin kuvatkaa yhden kerran niin, että kuvaatte sen alusta loppuun asti, koko sen kohtauksen. Ja sitten sen jälkeen kuvaatte niin kuin koko sen kohtauksen läpi niin, että kuvaatte vain toista henkilöä. Sitten koko sen kohtauksen läpi, että kuvaatte vain sitä toista henkilöä. Sitten teillä on kolme kuvaa jo, mitä te pystytte leikkaamaan ristiin. Ja te tiedätte, että teillä on niinku tavallaan se koko kohtaus katettuna, ettei käy sillä lailla, että yhtäkkiä onkin, että oho, me ei ollakaan kuvattu noita repliikkejä ollenkaan vaikka. Koska sitäkin käy aina välillä, että jos kuvataan tosi, tosi pienissä pätkissä, niin sitten se voi olla niin, että ei ole kaikkea materiaalia sitten, mitä tarvitsee. Sitten yksi, mitä kannattaa miettiä, on erikoislähikuvat, lähikuvat objekteista. Esimerkiksi teillä on se kahvikuppi. Niin tavallaan semmoisia niin kuin pieniä yksityiskohtia poimia sieltä ympäristöstä, mitä te voitte myös niin kuin sekoittaa sitten siellä leikkausvaiheessa niiden kuvien sekaan. Ettei se ole vaan tylsää, että se on niin kuin koko ajan pelkästään kaksi ihmistä esimerkiksi. Ja niin kuin ihan kaikessa, mitä kuvaatte, niin muistakaa ottaa semmoisia, niitä sanotaan detaljikuviksi. Eli kuvaatte niin kuin myös sitä ympäristöä ja ei pelkästään näyttelijöitä, vaan myös mitä muuta siellä ympäristössä on.